Käännetään Genesiksen lukuun 12. Käydään useampaa lukua siitä edeltä, mutta luen tähän alkuun ensimmäiset 3 jaetta tästä. 12. 1-3. Ja Herra sanoi Abramille, lähde maastasi, suvustasi ja isänsi kodista, siihen maahan, jonka minä sinulle osoitan, niin minä teen sinusta suuren kansan, siunaan sinut ja teen sinun nimesi suureksi, ja sinä olet tuleva siunatuksi, siunaukseksi. Ja minä siunaan niitä, jotka sinua siunaavat, ja kiroan ne, jotka sinua kiroavat, ja sinussa tulevat siunatuiksi kaikki sukukunnat maan päällä. Aamen. Pyhä Jumala, avaa meille tämä merkittävä osa Raamattua. Auta meitä ymmärtämään jotakin Abrahamin liitosta, siitä asiayhteydestä, joka siihen johtaa. Ja sen kautta katsomaan sinun uskollisena Jumalana, joka pidät kaikki lupauksesi. Aamen. Etenemme saarnasarjassa Raamatun liitoista ja sakramenteista kohti Abrahamin liittoa. Takanamme on lunastuksen liitto, armon liiton, lunastuksen liitto, tekojen liitto, armon liiton ensimmäinen toimitus ja Nooan liitto. Ja Abrahamin liitto itsessään solmitaan aika pitkällä aikajänteellä vasta luvussa 15. luvussa ja 17. Ja tietyssä mielessä tämä Abrahamin liitto kattaa koko Jumalan liiton Abrahamin, Iisakin ja Jaakobin kanssa. Se nähdään yksikkönä, eli sinänsä varsin mielenkiintoinen tapaus. Mutta Abraham itse ilmestyy jo luvussa 11 tässä Seemin sukupuussa. Ja Nooan liiton solmimisen jälkeiset tekstit, mitä katsoimme viimeksi tätä Nooan liiton tekstiä, sitä seuraavat tekstit ovat Mooseksen kasaamia sitä varten, että ymmärrämme Abrahamin liiton tärkeyden, välttämättömyyden ja taustan. Ja tänään katsomme näitä tekstejä otsikolla Abrahamin liiton asiayhteys, eli luku 9 ja 18 viiva sitten luku 12 ja 8. Ja saarna jakautuu 4 osaan aikatulvan jälkeen, sitten sukupuut, mitä merkitystä niillä on, 3. Baabelin torni ja lopuksi Abrahamin kutsu. Eli luku 9 ja 18 viiva 29 kertoo meille tulvan jälkeen, mitä tapahtui sen jälkeen ja Nooan liiton solmimisen perään. Nämä 3 ovat Nooan pojat, ja heistä kaikki maan asukkaat polveutuvat. Ja Noa oli peltomies ja ensimmäinen, joka istutti viinitarhan, mutta kun hän joi viiniä, niin hän juopui ja makasi alasti majassansa. Ja Haam, Kanaanin isä, näki isänsä hävyn ja kertoi siitä molemmille veljillensä ulkona. Niin Seem ja Jaafet ottivat vaipan ja panivat molemmat sen hartioilleen ja menivät selin sisään ja peittivät isänsä hävyn ja heidän kasvonsa olivat käännetyt toisaalle, niin etteivät he nähneet isänsä häpyä. Kun Noa heräsi päihtymyksestänsä ja sai tietää, mitä hänen nuorin poikansa oli hänelle tehnyt, niin hän sanoi, kirottu olkoon Kanaan, olkoon hän veljensä orjain orja. Vielä hän sanoi, kiitetty olkoon Herra Seemin Jumala ja olkoon Kanaan heidän orjansa. Jumala, laajentakoon Jaafetin ja asukoon hän Seemin majoissa ja Kanaan olkoon heidän orjansa. Ja Noa eli vedenpaisumuksen jälkeen 350 vuotta, niin Noan koko ikä oli 950 vuotta, sitten hän kuoli. Tekstikatkelma tässä jakautuu Noan syntiin ja Haamin syntiin. Tulva tietysti puhdisti maailman monesta syntisestä, suurimmasta osasta syntisestä, mutta ei jokaisesta, sillä kaikki arkissa olleet ihmiset, myös Noa, oli syntinen.
Joten vaikka me teemme eron kristityn ja jumalattoman välillä niin, että kristittyä voidaan aidosti kutsua vanhurskaaksi ja pyhäksi, kun taas ei-uskovaa voidaan kutsua syntiseksi ja pahaksi, mutta tämä terminologia ei tarkoita, etteikö synti olisi läsnä uskovassa tai että tämä olisi immuuni suurille lankeamuksille. Joten kertomalla Noan synnistä teksti ohjeistaa meitä, kuinka meidän ei koskaan tule kuvitella olevamme ajallisen häpeän ulottumattomissa. Uskovassa asuva synti on kavala ja voi pettää meistä jokaisen. Ja tämä teksti on myös ensimmäinen maininta juopumisen synnistä, joka on sitemmin ollut jokapäiväinen osa ihmiskuntaa. Tässä synnissä on kyse hyvän asian väärinkäytöstä. Viini on Jumalan lahja, se auttaa ihmistä palvelijana, mutta sen orjaksi tulemisen kautta seuraa vain häpeä, säädyttömyys ja naurunalaisuus. Sananlaskut 20 ja 1. Viini on pilkkaa ja väkijuoma riemunpitäjä, eikä ole remunpitäjä, eikä ole viisas kenkään, joka siitä hoipertelee. Tämä oli Noan synti. Mutta mikä oli Haamin synti? Se herättää monelle paljon kysymyksiä. Sen rangaistuksen valossa. Ymmärrämme tämän paremmin vertaamalla hänen toimintaansa Seemin ja Jaafetin vanhurskaaseen toimintaan. He kunnioittivat isäänsä ja varjelivat tätä häpeältä. He olivat vakavamielisiä ja surullisia isänsä tilan tähden. Mutta Haam on malliesimerkki ihmisestä, joka löytää jokaisesta asiasta jotakin vitsin aihetta tai häröä. Hänen mielensä on kaksimielinen, eikä hänessä ole pelkoa tai kunnioitusta pyhiä asioita kohtaan. Hän on niin kuin karakteriltaan niin kuin 24/7 stand-up-koomikko, jolla on tosi alhaiset vitsit. Vaikka ei teksti sano tätä suoraan, on se välttämätön johtopäätös. Haam häpäisee isänsä kuuluttamalla tämän synnin veljille, ei vain ilmoittain, vaan siihen täytyy liittyä jotain pilkallista ja näin poispäin. Ja näin hän pahentaa tilanteen. Joten laita itsesi Noan saappaisiin. Joskus sinun häpeällinen syntisi tulee ilmi, miten tahdot ihmisten reagoida? Surulla ja kutsulla parannukseen, huomatkaa tämä synti tapahtuu armonliiton asiayhteydessä, näkyvässä seurakunnassa. Surulla ja kutsulla parannukseen vai pilkalla ja häpeään joutumisella? Autuas on se mies, jonka synnit on peitetty ja joka on valmis peittämään toisten synnit oikealla tavalla. Haamin synti on erityisen kamala sen tähden, että Noa ei ollut jumalaton mies ja Haam tiesi sen. Hän ei ollut mies, joka ei olisi tehnyt parannusta tai kääntynyt tästä pois, jolloin hän olisi tietysti ansainnutkin häpeän. Ei ollut mahdollista, että hän ei tekisi parannusta. Sillä vain väärät käännynnäiset toimivat näin. Noa oli todellinen uskova, ja tämän lisäksi hän ei ollut vain uskova, hän oli Herran valitsema liiton edustaja, jolle tämän lapset olivat elämänsä velkaa. Ja viides käsky tietysti isän ja äidin kunnioittamista ei ole ehdotus tai vitsi, sen rikkominen on helvetin tulen ansaitseva synti. Mutta tässä ei ole kyse vain isästä, tässä on kyse koko ihmiskunnan isästä, tässä on kyse liiton edustajasta ja näin poispäin. Ja Noan reaktiosta tulee myös ilmi, ettei tämä ole ensimmäinen kerta, kuin Haam osoittaa jonkinlaista mätää hedelmää. Hän ei yhtäkkiä tokerru ja jotenkin epävanhurskaassa vihassa nyt kiroa ennen puhdasta pulmusta.
Ja huomatkaa, että kirouksen kohteena on Kanaan, Haamin poika tai hänestä polveutuva kansa, eikä itse Haam. Syytähän on se, että niin kuin Genesis on jo opettanut, Kainin kautta luopioista polveutuu luopioita yleisenä totuutena. Se, ettei Haam ollut vieläkään tulvan jälkeen kääntynyt, omannut Herran pelkoa, tullen Jumalan tykö, oli selkeä merkki siitä, että hänestä polveutuu samankaltainen suku, jonka tähden tulva tapahtui. Ja kanaanilaiset olivatkin pahimpia, julmimpia ja moraalittomimpia. Ja edustusperiaatteen tähden Kanaan jälkeläisineen kirottiin. On toki mahdollista, että Kanaan oli jollain tavalla myös osallinen tässä Haamin synnissä, mutta Raamattu ei vain mainitse sitä. Mutta tämä ison kuvan reprobaatio, joka tästä seuraa, ei kuitenkaan muistamme estä Jumalan armoa yksittäisten kanaanilaisten kohdalla, kuten Rahabin, joka kääntyy Jumalan puoleen. Noa siunaa Seemin, tehden selväksi, että hän on se valittu, jonka linjasta polveutuu tämä liittokansa. Kiitetty olkoon Herra Seemin Jumala. Tämä on pelastavaa kielenkäyttöä, eikä vain yleistä toteamusta, että Jumala on luonut Seemin, niin hän on luonut myös Haamin. Jaafetin hengellinen onni tulee taas löytymään vain asumalla Seemin majoissa, siis olemalla osa näkyvää kirkkoa. Seemin majojen ulkopuolella oleminen mitä ilmeisimmin tarkoittaa Herran kasvojen ulkopuolella olemista. Sitten luku 10 ja 1, sukupuu, mitä merkitystä sillä on? Tämä on kertomus Noan poikien, Seemin, Haamin ja Jaafetin suvusta. Heille syntyi poikia vedenpaisumuksen jälkeen. Oletko miettinyt, miksi Mooses käyttää niin paljon aikaa sukupuiden kertomiseen? Eikö Jumalan olisi ennemmin tullut inspiroida hänet vastaamaan skeptiikkojen kysymyksiin? Tai kertomaan esimerkiksi edes yksi konkreettinen esimerkki niistä pahuuksista, joiden tähden tulva kohtasi maailma. No, sukupuut ovat merkittäviä, sillä niiden kautta meille kerrotaan Jumalan lupauksen etenemisestä. Ne kertovat meille naisen siemenen ja paholaisen siemenen välisestä sodasta ja Jumalan varmasta suunnitelmasta tuoda Kristus oikealla ajalla maailman pelastajaksi. Ja sukupuuden kautta myös opetetaan ehdottomasta armovalinnasta, ihmisen turmeltuneisuudesta ja kyvyttömyydestä rakastaa Jumalaa ilman pyhää henkeä. Lukujen 10 ja 11 sukupuut kertovat meille, kuinka nopeasti syntiset unohtavat asiat, joita he eivät tahdo muistaa. Muistakaa me, että Noa eli vielä 350 vuotta tulvan jälkeen, mutta kuka tällöinkään kuunteli hänen saarnaansa ja viisauttansa? Mitä tekisit, jos tietäisit, että tässä kaupungissa asuu 800-vuotias kristitty? No, tekisit varmaan toisin kuin Noan aikalaiset. Samoin vanhurska Seem eli 500 vuoden ajan, mutta tiedämme, että valtava osa hänenkin jälkeläisistään kääntyy pois Jumalasta, sillä Abrahamin yhdessä veljensä ja isänsä kanssa todetaan olevan epäjumalan palvelijoita. Meillä ei kerrota syytä tälle hurskaan sukupuun luopumiselle, mutta sen ei tarvitse, koska se on jo vastannut tähän ennen tulvaa, ja sen tähden oletamme sen olevan sama syy, eli seka-avioliitto. Ja tämän luopumuksen tähden Abrahamin liitto on välttämätön, niin kuin Noan liitto oli välttämätön, ensimmäisen liiton luopumisen tähden. Tekstimme sukupuut todistavat myös Jumalan uskollisuudesta koskien yleistä armoa, sillä tulvan jälkeen Jumala avasi naisten kohdun suurella siunauksella. Muistetaan, että tässä ajassa hedelmällisyyden ikä oli paljon paljon pidempi ja mitä ilmeisimmin tuli myös paljon kaksosia ja ehkä kolmosia ja näin poispäin. Jumalalle mikään ei ole
mahdotonta. Varsin lyhyessä ajassa meille kerrotaan lukuisista kansoista, jotka polveutuvat Noon pojista. Haabin sukupuun tärkein kohta on seuraava. Luku 10 ja 8. Kuusille syntyi Nimrod. Hän oli ensimmäinen valtias maan päällä. Hän oli mahtava metsämies Herran edessä. Siitä on sananparsi mahtava metsämies Herran edessä niin kuin Nimrod. Ja hänen valtakuntansa alkuna olivat Baabel, Erek, Akkad ja Kalne-Sinearin maassa. Siitä maasta hän lähti Assuriin ja rakensi Niiniven, Rehobot, Iirin ja Kelahin. Nämä jakeet ovat varsin samankaltaisia luvun 4 kanssa, jossa Kainin suvusta mainitaan heidän taitavat karjanhoitajat, huilun soittajat sekä vaski- ja rauta-aseiden takojat. Näitä maallisia taitoja ei painoteta läheskään samalla mittakaavalla vanhurskaiden sukupuussa, mutta siellä painotetaan kyllä, että Herra on heidän jumalansa. Nimrod oli selkeästi taitava metsämies, mutta tätäkään ei mainita positiivisessa tarkoituksessa, vaan negatiivisessa. Nimrod oli nimittäin Baabelin tornin hankkeen aloittaja, ja hänet tuomitaan siten ylpeänä ja Jumalaa pelkäämättömänä miehenä. Hän ei ollut nöyränä Herran edessä, vaan uhmakkaana, mahtava metsämies Herran edessä. Seemin sukupuusta luvussa 10 on hyvä huomioida Jääkoskien Pelegia, eli 25, jonka aikana sitten kerrotaan myös tämä Baabelin tuomio toteutui. Ja palaamme luvun 11 sukupuuhun myöhemmin. Nyt Baabelin torni, luku 11 ja 1-8. Ja kaikessa maassa oli yksi kieli ja yksi puheenparsi. Kun he lähtivät liikkeelle itäänpäin, löysivät he Lakeuden Sinearin maassa ja asettuivat sinne. Ja he sanoivat toisillensa, tulkaa, tehkäämme tiiliä ja polttakaamme ne koviksi. Ja tiiltä he käyttivät kivenä ja maapihkaa he käyttivät laastina. Ja he sanoivat, tulkaa, rakentakaamme itsellemme kaupunki ja torni, jonka huippu ulottuu taivaaseen. Ja tehkäämme itsellemme nimi, ettemme hajaantuisi yli kaiken maan. Niin Herra astui alas katsomaan kaupunkia ja tornia, jonka ihmislapset olivat rakentaneet, ja Herra sanoi, katso, he ovat yksi kansa ja heillä kaikilla on yksi kieli. Ja tämä on heidän ensimmäinen yrityksensä. Ja nyt ei heille ole mahdotonta mikään, mitä aikovatkin tehdä. Tulkaa, astukaamme alas ja sekoittakaamme siellä heidän kielensä, niin ettei toinen ymmärrä toisen kieltä. Ja niin Herra hajotti heidät sieltä yli kaiken maan, niin että he lakkasivat kaupunkia rakentamasta. Siitä tuli sen nimeksi Baabel, koska Herra siellä sekoitti kaiken maan kielen, ja sieltä Herra hajotti heidät yli kaiken maan. Baabelin tuomio oli seuraus kapinasta Jumalan liittokäskyä vastaan. Noon jälkeläisten tuli levitä ympäri maailmaan ja täyttää se, ei kasaantua niin kuin muurahaiskeko yhteen paikkaan. Yhden kielen omaaminen ei ollut väärin, vaan tämän yhteyden jakamisen väärinkäyttö. Ja kun ihmiskunta harvoin tulee toimeen, se tulee toimeen yhdessä vääryydessä. Baabelin tornin rakentamisen aikana tai takana olikin tämä yhteisen ylpeyden synti. Halu rakentaa oma valtakunta, korottaa ihmisen nimi ja todistaa ihmisen itseriittoisuudesta. Ja tänäänkin moni ihminen sokaistuu ja ajattelee, että he saavat täyteyden, jos heistä tulee maailman parhain urheilija tai merkittävä laulaja, jonka nimi elää loppuun asti. Ja tämä kaikki on turhuutta. Kuoleman jälkeen saavutuksesi ei paina mitään, vaan ainoastaan suhteesi Jumalaan. Tunteeko hän sinut vai ei? Ainoa asia, mikä kestää, on minkä teit Kristukselle. Helvetissä ketään ei kiinnosta, kuinka monta maalia teit Barcelonalle tai kuinka monta maailmanmestaruutta voitit Suomen jääkiekkojoukkueelle tai kuinka monta seuraajaa sinulla oli Instagramissa. Konkreettinen esimerkki siitä,
Mitä Jumala ajattelee ihmisestä, joka elää omalle kunniallensa, löytyy Jesajan kirjasta luvusta 22, jakeesta 15. Näin sanoo Herra, Herra Sebaot. Mene tuon huoneen haltijan tykö, Sebnan tykö, joka on linnan päällikkönä. Mitä sinulla täällä on asiaa ja keitä sinulla täällä on, kun tänne itsellesi haudan hakkautat? Hakkautat hautasi korkeuteen, kallioon itsellesi asunnon koverat. Katso, Herra heittää sinua mies rajusti. Hän kouraisee sinut kokoon, kääräisee sinut keräksi ja paiskaa pallona menemään maahan, jossa on laajuutta joka suunta. Sinne sinä kuolet ja sinne jäävät sinun kunniavaunusi, sinä Herrasi huoneen häpeä. Minä syöksen sinut pois paikastasi, hän kukistaa sinut asemastasi. Sebna tahtoi, että hänet muistetaan. Hänen hautansa tuli olla suuri ja näkyvä. Mutta mitä mieltä oli Herra? Häntä kutsutaan huoneen häpeäksi, joka ei tule saamaan haluamaansa. Sebna eli tätä elämää varten ja sitten valmistui väärin kuolemaansa. Sillä, jolla on, sille annetaan, mutta sillä, jolla ei ole, otetaan pois sekin, mikä hänellä on. No Herran sanotaan, astuneen alas katsomaan kaupunkia ja tornia. Tämä on samankaltaista kielenkäyttöä kuin Jumala istuu valtaistuimellansa. Kristus ei voinut parantaa, joka ei ole kirjaimellista, vaan tiettyä totuutta kuvaavaa ja painottavaa kieltä. Jumala on rajaton, kaikkella läsnä täysin. Hän on henki, mutta koska emme voi käsittää tätä, alentuu Jumala puhumaan ihmiselle ymmärryksen tasolla. Se, että Herra astui alas katsomaan, on tapa sanoa, että hänen pitkämielisyytensä tätä säälittävää kapinaa vastaan tuli loppuun ja hänen tuomionsa täytäntöönpanon aika oli koittanut. Jakeessa 6 Jumala puhuu sarkastisesti ja pilkallisesti rakentajien ajatusmaailmasta ja nyt ei heille ole mahdotonta mikään, mitä aikovat tehdä. Kolminaisuuden langettama tuomio on jakeessa 7. Sekoittakaamme siellä heidän kielensä niin, ettei toinen ymmärrä toisen kieltä. Tämän tuomion kautta rakentajat joutuvat suuren häpeän valtaan. Puhuessaan toisille he pian kuulostavat toistensa korville kuin lehmiltä, vuohilta ja koirilta, vailla ymmärrystä ja kykyä kommunikoida yksinkertaisia asioita. Näin ihmisen oletettu viisaus, riittoisuus ja kyky vaihtuvat kyvyttömyyteen ja häpeään. Ja näin meille myös sitten tietysti selitetään, mistä saivat alkunsa ne erilaiset suuret kieliperheet, joilla ei ole yhteyttä toistensa kanssa, joiden sisällä sitten on näitä sukukieliä, jotka kehittyvät. Baabelin tuomio ei tule poistetuksi, kunnes vasta viimeisenä päivänä, jolloin kaikki pyhät ymmärtävät toisiansa. Nyt sitten Abrahamin kutsu, luku 11 ja 27, 29 ja 30 ja sitten 12, 1-8. Ja tämä on kertomus Terahin suvusta. Terahille syntyivät Abram, Nahor ja Haran ja Haranille syntyi Loot. Ja Abram ja Nahor ottivat itsellensä vaimot. Abramin vaimon nimi oli Saarai, mutta Saarai oli hedelmätön, hänellä ei ollut lasta. Ja Herra sanoi Abramille, lähde maastasi, suvustasi ja isäsi kodista siihen maahan, jonka minä sinulle osoitan. Niin minä teen sinusta suuren kansan, siunaan sinut ja teen sinun nimesi suureksi ja sinä olet tuleva siunaukseksi. Ja minä siunaan niitä, jotka sinua siunaavat ja kiroan ne, jotka sinua kiroavat. Ja sinussa tulevat siunatuiksi kaikki sukukunnat maan päällä. Niin Abram lähti, niin kuin Herra oli hänelle puhunut, ja Loot meni hänen kansansa. Abram oli Harranista lähtiessänsä 75 vuoden vanha, ja Abram otti vaimonsa Saaraan ja veljensä pojan Lootin sekä kaiken omaisuuden, jonka he olivat koonneet, ja ne palvelijat, jotka he olivat hankkineet Harranissa, ja he lähtivät menemään Kanaanin maahan. Ja he tulivat Kanaanin maahan. Ja Abram kulki maan läpi aina Sikemin paikkakunnalle, Mooren tammelle asti. Ja siihen aikaan kanaanilaiset asuivat siinä maassa. Silloin Herra ilmestyi Abramille ja sanoi,
sinun jälkeläisillesi minä annan tämän maan. Niin hän rakensi sinne alttarin Herralle, joka oli hänelle ilmestynyt. Sieltä hän siirtyi edemmäksi vuoristoon itäänpäin Beetelistä ja pystytti telttansa niin, että Beetel oli lännessä ja Ai idässä. Ja hän rakensi sinne alttarin Herralle ja huusi avuksi Herran nimeä. 10. luvun sukupuu ei mainitse ikää, jolloin lapset syntyivät, mutta luvun 11 sukupuu mainitsee. 7 henkilön tässä todetaan saaneen lapsi 29 ja 35 ikävuoden välillä. Tämän tarkoitus on selittää Abrahamin tukala tilanne ja tätä vasten Jumalan ehdoton armonvalinta ja kaikkivaltius, joka ei ole ihmisen kyvystä riippuvainen, se tulee kirkastumaan. Abraham, tähän aikaan Abram, ei ollut hurskas mies, Joosua 24 ja 2. Tuolla puolella Eufrat-virran asuivat muinon teidän isänne, myös Tera, Abrahamin ja Nahorin isä, ja he palvelivat muita jumalia. Mutta minä otin teidän isänne Abrahamin tuolta puolelta virran ja kuljetin häntä kautta koko Kanaanin maan ja tein hänen jälkeläisensä lukuisiksi ja annoin hänelle Iisakin. Jumala kaikki valtiasti ja suuressa armossaan päättää, että hän lunastaa Abrahamin ja tuo lupauksensa täyteyteen tämän suvun kautta, vaikka inhimillisesti tämä on mahdotonta. 12. luvussa Jumala selkeästi astuu suhteeseen Abrahamin kanssa, mutta hän ei kuitenkaan vielä solmi armonliiton 3. toimitusta. Jumala antaa lupauksia koskien jälkeläisiä ja maata, mutta hän ei vielä ilmoita liiton määräyksiä, varoituksia ja sakramenttia. Luku 12 myös aloittaa Abrahamin matkan kohti kääntymystä ja siten tietysti tarkoitamme vanhurskauttamista. Hänen vanhurskauttava uskonsa Kristukseen ilmentyy apostolisen tulkinnan mukaan vasta luvussa 15. Tämä on yksi haastavimmista teksteistä, sillä ilman roomalaiskirjettä tulisi meidän ymmärtää jae 8 Abrahamin vanhurskauttamisena. Hän rakensi sinne alttarin Herralle ja huusi avuksi Herran nimeä. Oikea ymmärrys pelastuksen järjestyksestä on tärkeää. Aidon kuuliaisuuden usko on Jumalan lahja, mutta vanhurskauttamiseen kelpaa vain Kristukseen kohdistuva usko ja avunhuuto. Kun uskon objekti on kuuliaisuus Jumalan muille käskyille, on kyseessä tietysti Jumalan armon työ, mutta näissä ei ole kyse paavalilaisesta vanhurskauttamisesta. Uskolla on muitakin funktioita, kuten hebrealaiskirje opettaa, mutta tämä ei ole yhtä kuin vanhurskauttaminen, siis syntien anteeksi saaminen ja Kristuksen pyhyyden saaminen, mitä se Paavalille on. Muutama esimerkki tekee tämän varsin selkeäksi. Me emme esimerkiksi tule vanhurskaiksi uskomalla, että Jumala on luonut maailman. Hebrealaiskirja 11 ja 1. Uskon kautta me ymmärrämme, että Jumala loi maailman. Jaakob ei vanhurskautunut siunaamalla uskon kautta Joosefin pojat. Hebrealaiskirja 11, 21. Eikä seuraava jae opeta, että Joosef pyytäessään uskon kautta, että hänen luunsa viedään luvattuun maahan, ei hän vanhurskautunut sen tähden. Ja samoin Abraham, vaikka hänen todetaan lähteneen uskon kautta kohti luvattua maata, ei tämä oleta, että hän oli vielä vanhurskautettu. Ja tämä taas ei tarkoita, että hän oli edelleen hengellisesti kuollut, sillä uudesti syntyminen ei ole yhtä kuin välitön vanhurskauttava usko. Jumala toimii meidän kanssamme omalla ajallaan ja usein kääntymys on tietyn matkan päässä armon ensimmäisistä töistä ihmisen sydämessä. Jumala voi osoittaa myös rakkautta ja siunata Abrahamia jo nyt valintansa ja säädöksensä nojalla, jonka hän on toteuttava täysin. Se, että hänen todetaan huutaneen avuksi Herran nimeä jakeessa 8 on haaste, mutta ei mahdoton sellainen, koska se on haaste välttämättömyydestä
ja siten sille on myös välttämätön selitys. Kyseessä oli avun huuto siunausta ja varjelemista varten, sillä hän tarvitsi yliluonnollisen avun saadakseen perillisen, ja kanaanilaisten raivaaminen ei tulisi onnistumaan ilman suurta väkijoukkoa. Ja 7. Silloin Herra ilmestyi Abramille ja sanoi, sinun jälkeläisillesi minä annan tämän maan. Niin hän rakensi sinne alttarin Herralle, joka oli hänelle ilmestynyt. Tämä lupaus Kanaanin maasta myös opettaa, että luopiot ja jumalattomat eivät omista maata. Jumalan kirkko on perivä maa. Ja taivaan, niin kuin kirkko sai Kanaanin omakseen vanhassa testamentissa. Tämä on esikuvallista, kuinka vielä enemmän kirkko on saava koko maan viimeisenä päivänä, kun jumalattomat joutuvat ulosottoon Kristuksen tullessa perimään saatavansa. Ensi kerralla me katsomme sitten itse Abrahamin liittoa, katsomme sen merkitystä, kuinka se on ensimmäinen vanhan testamentin, jolloin näkyvä seurakunta kunnolla instituoidaan. Mutta kysymys on nyt, oletko sinä perillinen tähän maahan yhdessä Abrahamin kanssa? Vaatimus 1, oletko syntynyt uudesti ylhäältä? Ja vaatimus 2, onko Jumala johdattanut sinut siten uskomaan Kristuksen? Jos näin, silloin olet niin kuin Abraham, joka näki Herran päivän ja iloitsi. Rukoil. Kiitos Pyhä Jumala siitä, että sinä olet historian Jumala. Sinä pidät kaikkia kädessäsi, mikä ei ole sinulle yllätys. Kukaan ei voi sinua kukistaa, sinua yllättää. Sinä johdat kaiken sinun määrätarkoituksesi varten. Kaikki toimii sinun tarkoituksesi mukaan, niiden parhaaksi, jotka sinua rakastavat. Kiitos meille Abrahamin esimerkistä. Auta meitä aina harjoittamaan uskoamme, olemaan kuulijainen sinulle ja ennen kaikkea luottamaan Kristukseen.